Sitä Heinolan pitänyt olla vaan väliaikaista. Tää on vaan jotenkin niin ankea paikka. Mitäs pikkuoravia siellä taapertaa? Sä et taida oikein ymmärtää, mitenkä tää maa tällä hetkellä makaa. Voisko sulla heittää 100? No ei todellakaan, ei mulla ole sellaisia summia ylimääräistä. Musta tulee vielä rockbändin perustajajäsen. Mistä lähtien Heinolasta rokkitähtiä on tullut? Et missään nimessä se Temosen poika, se tietää pelkkiä ongelmia. Tehän vittu puolustitte natseja, kun teidän pitäis puhua punkin puolesta! Missä oot taas menossa? No mitä vittua se sulle kuuluu? Onko sul ikävä suosia? Se pesa on mun vika, et faija kuoli. Vittu mun vika. Onko täällä kaikki rock rock? Vittu rock rock!